Mulla on tässä vaimon kanssa oikein niin kuin juhlakokoukset. Me ollaan, tuli nyt heinäkuussa täyteen 40 vuotta, kun annettiin elämä Herralle Jeesukselle. Aatelkaa, eihän muuten uskos, kun katsoo mua, että olisi voinut ollakaan 40. Näin nuori mies vielä täällä. Miten yksivuotias voi antaa? Ja varsinkin mun vaimoni, kyllähän se on, ei sitä voi millään uskoa, että se on 40 vuotta ollut usko. Ei, se on vielä 40. Mutta ei mitään. On hienoa, kun ollaan täällä yhdessä Jumalan kasvojen edessä. Me tässä lauletaan tämmöisiä tuttuja ylistyslauluja. Meillä ei täällä ole sanoja mahdollisuus laittaa mihinkään näkyviin, niin otetaan ihan tämmöisiä, mitä me suuri osa osataankin näitä ihan ulkoa. Aloitetaan tällä ja jatketaan sitten eteenpäin. Onko valmis? Sua ylistän, Herra, taivaan maan. Sua palvomme, oi kaiken kuningas. Olet Jeesuksen.
kiitämme, että saamme tulla sinun kaikki valtioiden pyhien kasvoisi eteen. Kiitos, että saamme tulla. Kiitos, Isä, että sinä hyväksyt meidät Jeesuksen tähden. Sinä, Herra, annoit elämäsi, että meillä olisi mahdollisuus pelastua. Kiitos, että me saamme uskoa sinuun. Ja saamme panna kaiken turvamme ja toivomme sinuun. Sä olet paras matkakumppani, mitä meillä on ollut. Kun ollaan uskoon saatu tulla Jeesukseen. Halleluja. Me iloitsemme täällä yhdessä sinusta, Herra, koska sinä olet niin suuri. Sä oot kaikkien voimien ja valtojen yläpuolella. Ja eräänä päivänä, niin kuin pyhä sana sanoo, kaikkien jalkojen on notkistuttava sinun pyhien kasvoisi edessä, sinun edessäsi. Kiitos, että voimme sen tehdä iloiten täällä ajassa jo, koska se vie meidät perille, kun me pidämme kiinni sinusta, Herra. Ja haluamme olla sinun kanssasi iankaikkisesti. Halleluja. Silloin meillä on pääsy sinne taivaan kotiin. Kiitos siitä, Herra. Tämän pahan ajan keskellä, missä eletään, me saamme turvata elävään Jumalaan. Ja se rauha ja ilo tulee siitä, kun on turva Jumalassa. Halleluja. Aamen. Siunaa meidät kaikki todella tänä iltana. Puhu meille, Herra. Puhu meidän sydämellemme. Herra, sinä olet niin tärkeä. Anna, että jokainen tuntee, miten tärkeä sinä olet. Ilman sinua meillä ei ole mahdollisuuksia, kun täältä meidän oma aikamme tulee. Meidän täytyy olla sinun kanssasi. Sinun kanssasi käsi kädessä. Muuten me ei päästä perille. Sinun kanssasi, Jeesus. Sinä olet Jumalan antama pelastus. Ja sinun kanssasi me pääsemme perille. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Aamen. Monenlaisia virityksiä saa tehdä, tuo tuuli on niin voimakas. Vaikka pikkasen puhaltaa, niin heti laput lentää. No, me lauletaan tässä tämmöinen sikermä. Tulkaa tähänkin mukaan, monet, jotka osaatte tämän. Tämän laulun jälkeen sitten Rahkosen Veikko. Olet tervetullut tuomaan, mitä sinun sydämelläsi on. Galilean mies sinun ohi käy, ei Galilean mies sinun ohi käy, ei Galilean mies sinun ohi käy, ei Galilean mies sinun ohi käy, jos sallit luokse saavu, jos sallit luokse saavu, voimallansa tahto sua tänään koskettaa. Täytän nyt, jo henki Jumala, täytän nyt, oi pyhä henki taivaan, täytän nyt, jo henki Jumala, valtaa sydämein, aivan kokonaan, valtaa sydämein, aivan kokonaan. Tietä ei oo, ei, ei, ei ole toista tietä, ei oo, ei, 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 ei ole toista tietä, ei oo, ei, ei, yksin Jeesus sinut voi pelastaa. Meillä on voitto, voittovoima, meillä on voitto nimessä nyt Jeesuksen. Meillä on voitto, voittovoima, meillä on voitto nimessä nyt Jeesuksen. Eikä koskaan vihollinen.
Galilean mies sinun ohi käy. Ei Galilean mies sinun ohi käy. Ei Galilean mies sinun ohi käy. Ei Galilean mies sinun ohi käy. Jos sallit luokse Samu, sallit luokse Samu, voimallansa tahtoo sua tänään koskettaa. On niin korkealla, että ei taho ylettyä. On niin valtava asia, kun aamulla herää ja menee taivaan isän kasvojen eteen ja sanoo, Herra, ohjaa tänä päivänä minun askeleeni. Ohjaa niin kuin sinä tahdot ja anna minulle ymmärrystä, että minä voin tehdä niin kuin sinä tahdot. Anna myös rohkeus, viisaus ja ymmärrys siihen matkaan, jonka sinä tahdot tänä päivänä minun kanssani kulkea. Kuulkaa, keskiviikkoaamu. Ja olin siinä viiden jälkeen rukouksessa, kun aikasi herään. Ja nämä sanat sanoin, Herra, ohjaa minun askeleeni. Ohjaa minun suutani, anna minun todistaa sinusta, että jollekin olisi iankaikkisuus hyötyä. Ja kun minä sen sanoin, niin Pyhä Henki laskeutui ja sain rauhan ja sain kokea, Jumala on minun kanssani tänä päivänä. Menin sitten tuonne jalkahoitajalle ja siinä kun hän penkoi mun jalkoja ja hoiti, ja, niin huokasi Jumalan puoleen, että anna minun nyt todistaa. Ja kun käskystäni tuo jalkahoitaja sanoi, että mihinkä tämä maailma on menossa, mihin me ollaan matkalla, ei tiedetä. Minä sanoin, että kyllä tiedetään. Ja mikä on maailman tulevaisuus. Minä olen seurannut Raamattua, ilmestyskirjaa, Hesekieliä ja pikkuprofeettoja. Tuhoon ollaan menossa. Ja kaikki Jumalan sana todistaa siitä. Ja kuulkaa, minä sain todistaa tuolle ihmiselle, että minä olen matkalla iankaikkiseen elämän, elämään Jumalan valtakuntaan. Ja sinullakin on siihen mahdollisuus. Tuli toinen kysymys. Voiko luterilaisesta kirkossa olla uskovia? Mä sanoin, no voi. Totta kai voi. Että he, jotka ovat antaneet elämänsä Jeesukselle, Kristukselle, tunnustaneet syntinsä, niin he ovat Jumalan lapsia. Mutta ei helluntaiseurakunta, ei vapaa seurakunta, ei luterilainen seurakunta, ei kukaan, ei mikään seurakunta voi meitä pelastaa. Ainoastaan Jeesus Kristus ja hänen sovitustyönsä ristillä. Hän antoi verensä minun tähteni. Hän antoi verensä sinun tähtesi. Ja kuulkaa, mä oon kaksi kertaa nähnyt sen näin, kun Jeesus roikkuu sinne ristillä muutaman metrin päästä.
Ja kun siellä sanotaan Jesajan kirjassa, että ei ollut hänellä muotoa, mihin olisimme mielistyneet, niin kuulkaa, nämä alttaritaulut ja mitä Jeesus ristillä roikkuu, ne kuvat, mitä ovat taiteilijat piirtäneet, ne ovat aivan muuta kuin se, mitä minä näin. Se oli hirvittävä näky. Ja sieltä kuului ääni, Veikko, sinun tähtesi puhuu minusta. Ja olen yrittänyt vajavaisesti sitä tehdä. Ja joskus on jotenkin onnistunut, joskus taas voisi viedä kivirauniin puheet. Mutta kuitenkin minä olen halunnut tehdä. Kuitenkin minä olen haluan olla uskollinen hänelle työssään. Ja Jumala haluaa sinua omaksensa lunastaa sinut. Hän on lunastanut sinut. On vain se, että sinä otat vastaan hänet. Että sinä nöyryt siihen. Syntiä on tehnyt joka ainoa ihminen ja minäkin teen. Jatkuvasti, minä en tahdo, mutta niistä tulee. Mutta ne on sellaisia syntiä, jotka Jeesus Kristus ja hänen verensä huuhtoo joka päivä pois, kun me vaan tunnustetaan se. Ja on niin valtavaa ja siunattua elämätä, että kuulkaa, aivan ihana. Ei minun sanat kerta kaikkiaan riitä. Kertomaan sitä. Mutta luen täältä psalmi 36, täällä lukee, että turvaa Herraan ja tee sitä, mikä hyvää on. Asu maassa ja noudata totuutta. Ja et välittömästi on lupaus, kun me näin toimitaan. Silloin sinulla on ilo Herrassa. Ja hän Hän antaa sinulle, mitä sinun sydämesi halajaa. Yhtenä päivänä minä koin, että nyt minun pitäisi lähteä. Näitä tulee päivittäin, että nyt minun pitäisi lähteä tuolla käymään. Ja vaimokin vähän kahteli siinä, että mitä nyt isännällä on kun juoksee eestakaisin tuossa. Minä menin eteeseen ja meni olohuoneeseen ja rauhatona siinä käveli, mutta minä tiesin, että minun tulisi lähteä nyt ja mennä sinne siskon luokse. Ja no, sitten minä sanoin, että minun kyllä täytyy nyt lähteä käymään tuolla yhdessä paikassa. Ja lähdin sinne ja kun minä menin sisälle, siinä oli tuulikaapin ovi auki, niin tuo sisko sanoi, että kuule, justiin sanoin Jumalalle, lähetä joku. Ja hän riemusta kiljahti siinä, että nyt sinä olet siinä. Jumala osoittaa, hän ohjaa meitä joka päivä, jos me halutaan. Mutta alttiutta täytyy olla ja halua palvella Jumalaa täydestä sydämestä ja tutkia Jumalan sanaa päivittäin ja hetkittäin. Oli se valtava hetki yhtenä aamuna, siitä nyt on jo varmaan liki vuosi, niin minä heräsin lauluun. Joku laulu minun sydämeni, taikka sisälläni, että no en tiedä vaikka olisi sydämessä, että vain yksin Jeesus hän mulle riittävi. Vain hänen luonaan tyyntyy syömeni. Vain luona ristin Herraa palvoen saan kaiken hältä, mä mitä tarvitsen. Sen tähden anna tiesi Herran haltuun ja turvaa häneen. Kyllä hän sen tekee. Kuulkaa, se on niin väkevä tämä sana. Täällä on paljon sellaista joka päivä se elämää, työhön ja kaikkeen liittyvää. Mitä ikinä ihminen tarvitsee, niin tässä on ohjekirja kaikkeen. Siinä on risti tässä ja täällä lukee, että Raamattu. Ja kuulkaa. Nyt on sellainen tilanne, luenpa vielä täältä yhden kohan, kun kerran tuosta sanoin. Niin tämä tuuli tekee tepposet, mutta ei se kyllä mua lannista. Täällä lukee näin, että
saarnaa sanaa, astu esiin sopivalla ja sopimattomalla ajalla, nuhtele, varoita, kehoita, kaikella pitkämielisyydellä. Sillä aika tulee, jolloin he eivät kärsi tervettä oppia, vaan omien himojensa mukaan korva syyhynsä haalivat itselleen opettajia ja kääntävät korvansa pois totuudesta ja kääntyvät taruihin. Ja eikö tänä päivänä ole justiin taruihin käännytty? Sellaisia asioita ja sellaisia, tätäkin väännetään vaikka millä mallilla. Mutta kun se on kirjoitettuna tänne ja usko se niin kuin se on kirjoitettu, niin ei ole mitään hätää. Eikä kannata sellaisia kirjoja lukea, mitkä eivät johda tähän tämän sanan mukaan. Että kaikki pitää tutkia Raamatun sanalla ja sen valossa katsoa, mitä tapahtuu. Ja tämä kirja, tästä ei jää piirtoakaan pois. Tämä on aina voimassa. Tämä on aina voimassa. Ja kuulkaa, minun sydämeni riemuitsee siitä, että Jeesus on minut pelastanut. Voidaan rukoilla tähän vielä hetki. Oi Jumala rakas, minä tiedän, että sinä aina minua kuulet. Sinä kuulet minua ja sinä vastaat minulle, kun me pyydämme sinun sydämesi mieliasioita, Herra. Kiitos, että me saamme tänä iltana palvoa, kiittää ja ylistää, Herra, sinua. Jumala rakas, Herra, siunaa niitä, jotka ovat uskossa. Siunaa ja varjele, täytä pyhällä hengellä ja voimalla. Herra, sinä näet myöskin ne, jotka eivät sinua tunne. Herra, tänä päivänä anna pyhän henkesi tehdä heidän sydämessään työtä niin, että he ymmärtäisivät ottaa sinut vastaan, tunnustaa syntinsä, että saisivat armon avuksensa oikeaan aikaan. Aamen. No joo, sitten jatketaan taas vähän musiikilla, mutta me tässä, tiedättekö muuten mitä, että meidänkin on kerättävä semmoinen vapaaehtoinen kolehti tai uhrilahja, miksikä sitä nyt vaan haluat sitten sanoa. Se on ihan sen takia, että me saadaan meidän pastoreille maksettua palkat ja kaikkia muita kuluja tulee olemaan tuolla seurakunnassa, niin kuin kaikki tietää, että se maksaa. Kiinteistöhuolto ja kaikki. Niin, mutta Herra on meistä ihmisesti huolen pitänyt. Ja aina on tullut sitten varat, mitä on tarvittu. Ja niin ne tulee nytkin. Mutta korostaa vielä sanaa vapaaehtoinen, että älä ollenkaan masennu ja hämmenny, jos ei sinulla tällä kertaa ole mukana. Tämä on tämmöisen laulun aikana kuin astiat vain, kallis Herra. Ja tämä astiathan tarkoittaa sitä, että Jumala haluaisi, että me oltaisiin semmoisia tyhjiä astioista, että hän voisi täyttää ne astiat. Tämä niin kuin rohkaisee silleen, että Herra, ota minun elämäni ja minun astiani ja täytä se niillä asioilla, millä sinä haluat. Kiitos Herra Jeesus, että minut voitti rakkautes. Täysin pese veressäsi astiaks itsemmes. Astiat vain, kallis Herra, tule täytä itseni, että se virvoittaa pelastuksen armolahjan syntisille tarjoaa. Astiat vain, kallis Herra, tule täytä itseni, että elämäsi meissä muitakin veisi. Teet kuivukoon.
lahjat sydämeen, että kauttamme sais vuotaa elon virtaa taivaisen. Kaikki mukaan! Astian vain kallis Herra, tule täytä itseni, että elämäsi meissä kuitakin veisi taivaisiin. Astian vain kallis Herra, tule täytä itseni, että elämäsi meissä kuitakin veisi taivaisiin. Tämä seuraava on rukous ja samalla vähän semmoinen ylistyslaulu Herralle. Ollaan sydämestämme mukana. Tämä on tuttu ja varmaan monet osaatte ja olette tervetulleita mukaan laulamaan. Kosketa ja uudista, lohduta ja vahvista. Oi Jumalan henki, saavun luoksemme. Saavu Jumalan henki, meitä Jeesusta kirkastamaan. Täytä meidät voimallas, täytä meidät riemulla. Oi Jumalan henki, saavu vielä alusta kerran. Oi Jumalan henki, saavuksemme. Oi Jumalan henki, uutta meissä tee. Kosketa ja uudista, Jeesusta kirkastamaan. Täytä meidät voimallas, täytä.
No joo, sitten vähän reippaampaa. Tämä laulu kertoo siitä, että Herra saisi vallata meidät kokonaan. Hengen tuli, valta sydämein. Hengen tuli, valta sydämein. Oi hengen tuli, valta sydämein. Ennen kuin Paavo päästetään tänne puhumaan, niin otetaan yksi laulu vielä. Ja tämä oikeastaan on tämmöinen ajankohtainen laulu. Se kertoo tästä tuskasta ja kärsimyksestä, mikä tällä hetkelläkin maailmassa vallitsee. Ja se kertoo oikeastaan sen syyn, minkä tähden tämä vallitsee. Tuskaa täynnä on maa, miksi monet kärsiä saa? Miksi on niin paljon mieltä masentavaa? Eikö kukaan vastata voi, mikä tuskan maailmaa toi? Paratiisin Jumala meille alussa loi. Sana Herran ilmoittaa sen, antaa selvän vastauksen.
vastauksen. Syntin lankemus toi tuskan kärsimykseen. Paratiisi menetettiin, ihmiset pois karkoitettiin. Silloin alkoi vaellus pitkä tuskallinen. Moni kaipaa lohduttajaa, mutta turhaan odottaa saa. Ohi haavoitetun kaikki kulkevat vaan. Miksi kiire kaikilla on? Liekö sydän rakkaudeton? Oma parastansa niin monet katsovat vaan. Sana Herran ilmoittaa sen, antaa selvän vastauksen. Synti johtaa aina tielle kärsimykseen. Tehdä siis vois, Herran luona ihminen vain on onnellinen. All right. No niin, se on morjesta kaikille vaan. Ja kiitos Herralle, että saa olla tänä päivänä tämmöisessä kokouksessa. Ja tuo on upea tuo laulu, mitä
veljet tuossa lauloi, se on oikeastaan, voisi sanoa melkein, että pienoiskoossa evankelium. Jaasta on Vantaalta asti tullut. Pitää erikoispuhe, kun sieltä asti kerran tulee. No niin, kiitos Jeesukselle ja tosiaan rukoillaan tässä ja pyydetään, että Jumalan henki, hän saisi oikein siunata meitä tänään. Hänen tahtonsa on siunata. Rakas taivallinen Isä, oi kaikki valtias, pyhä, elävä Jeesus, Kristus Herra. Herra, me olemme tänä päivänä sinun pyhien, kaikki valtiaan, kaikki tietävien kasvojesi edessä tässä päivähetkessä. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä, että sä oot täällä. Herra, sä kuljet tämän kuulijakunnan keskellä. Herra, sä kohtaat ihmisiä heidän tarpeissansa. Kiitos vapahtaja, että sinä siunaat. Herra, sun tahtosi on koskettaa niin voimakkaalla kädelläsi, hengelläsi, että myöskin ihminen kokee terveyden. Kiitos Jeesus, mitä teet tänä päivänä. Me oikein jäämme odottamaan innolla sinulta, Jeesus. Mitä tulet täällä tekemään Jeesuksen ihanassa nimessä? Hallelujaa. Aamen. Ja tosiaan ollaan hyvillä mielillä, että Herra voi meitä siunata. Sana, jonka on saanut sydämelle, kun on etsinyt Herran kasvoja ja rukoillut, että mikä olisi sanoma tälle illalle, tälle kuulijakunnalle, joka täällä on tänään. Sain oikeastaan voimakkaasti sydämelle, kun ajatellaan, miten täällä Matteuksen evankeliumi 11 ja 27 sanotaan eteenpäin näin, että kaikki on minun isäni antanut minun haltuuni, eikä kukaan muu tunne poikaa kuin isä, eikä isää tunne kukaan muu kuin poika ja se, kenelle poika tahtoo hänet ilmoittaa. Tässä käy esille se, miten Jeesus tahtoo ilmoittaa isän meille. Ja se on valtava hetki kuule, kun Jeesus ilmoittaa meille isän. Mäkin muistan, elettiin vuotta 81, 41 vuotta on jo kulunut siitä, kun sain tulla uskoon. On valtava hetki, kun saa tulla uskoon. Silloin lähdin tämmöiseen hengelliseen kokoukseen. Ja siinä oli valtava se hetki, kun Kristus ilmoitti taivaallisen isän. Ja se oli jotain niin ainutlaatuista, niin pyhää, mitä siinä tapahtui. Ajattelin, että Jumala on pyhä. Hän on kaiken yläpuolella, kaiken synnin saastan yläpuolella on isä. Ja nyt Jeesus ilmoittaa isän meille. Siinä hetkessä, kun hän kosketti mun sisintä, mä tulin hyvin syntiseksi ja se pani jalat liikkeelle. Mä lähdin sinne esille, annoin elämäni Jeesukselle. Sain kokea tuo uudesti syntymisen ihmeen, jolloin koko sisin, koko sydän tuli uudeksi. Se on mahtava hetki, kun sydän tulee uudeksi. Kaikki se vanha, mitä ikinä on tehnyt, kun se pyyhitään pois, sen tuntee, sen saa kokea. Kaikki se saasta, kerta kaikkiaan, kun se otetaan sieltä sydämestä, sisimmästä pois. Se oli niin kevyt oli se olo, että tuntui, että enhän mä pysy pystyssä, kun mä lähdin kävelemään sieltä sitten kotia. Ja vielä, että miten mä uskallan autolla ajaa, kun tuntui, että jalat ei kanna. Että se hetki oli ainutlaatuinen ja pyhä, kun Jumalan henki uudesti synnytti minut ylhäältä. Silloin tulin tietämään, että isä on olemassa ja Jeesus elää, kiitos Herralle. Ja nyt Raamattu sanoo, eli hän kutsuu, tulkaa minun tyköni, kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Tässäkin on se valtava asia, kun Jeesus kutsuu ihmistä luokseen. Ja jos ihminen uskossa lähtee hänen luoksensa, hän antaa levon. Tulee lepo, tulee hyvä olotila. Vaikkakin uskovallakin on vaikeuksia, ongelmia ja taisteluja,
mutta on joku, josta pitää kiinni. On joku, johon luottaa, että päivä valkenee ja tämä muuttuu tästä tämä tilanne ja rukouksen kautta se muuttuu, kiitos Herralle, hallelujaa. Eli se on ainutlaatuinen siunaus, jota Jeesus tarjoaa jokaiselle ihmiselle, joka on syntynyt tähän aikaan. Koska Herran tarkoitus on antaa runsaan siunauksen. Siis se siunaus, jonka Jeesus antaa, se ei ole mikään pikkuriikkinen niin, että tunne elämässä jotakin pientä värähtää, ei. Vaan se siunaus, jonka Jeesus on tuonut tullessaan, sen tarkoitus on, että se on runsas. Se on runsas hengellisesti, mutta myöskin ruumillisesti. Ihminen voi kokea terveyttä, saada, niin kuin sanoin, rukousvastauksia, nähdä Jumalan todellisuus, joka tuo avun ihmisen elämään. Kiitos Herralle. Mutta se, mikä siinä on, kun ihminen kaipaa elämänsä muutosta, muutoksen tarvehan pitää olla. Ja silloin, kun ihminen tuntee tarvetta, että niin kuin mäkin muistan, silloin mä olin yrityselämässä, silloin oli yrittäjä Helsingissä, tuli tarve. Tuli kokea tarve sisimmässä. Tuntui, että kerta kaikkiaan tämä ei anna tämä elämä sitä, mitä ajatteli. Tarve tuli, muutoksen tarve. Ja silloin, kun tuo muutoksen tarve tuli, se vaikutti sen, että uskalsin lähteä kokoukseen. Ja kun lähdin sinne kokoukseen, kun Kristus kosketti, niin muutos oli laakista selvä. Kiitos Herralle. Ja nyt se, että kun ihminen lähtee Jeesuksen luo, koska tämä siunaus vaatii, että meillä on yhteys Jeesuksen kanssa. Siis jos meiltä puuttuu yhteys Jeesuksen kanssa, meiltä puuttuu se taivaallinen siunaus. Ja tämä onkin sitten se ihmisen ongelma sitten. Jos ajatellaan, että ihmiseltä puuttuu yhteys Jeesuksen kanssa, niin ajattelepa hänen viimeisiä hetkiään, kun tästä ajasta jokainen vuorolla lähtee. Se on karmea totuus selviää sitten kerran, kun täältä lähdetään, ja jos ei olekaan yhteyttä Jeesuksen kanssa, ja totuus paljastuu. Tuossa oli jännä kokemus. Muutama vuosi sitten käytiin sairaalassa ja siellä oli eräs mieshenkilö ja hän vaan piti semmoista örinää, koko ajan piti ääntä. Ja me juteltiin tämän hoitajan kanssa ja kysyttiin, kuinka kauan sitä on tuommoista kovaa äänistä, örinää kuulunut. Hän sanoi, että hän on maannut tuossa halvaantuneena, oliko se 10-12 vuotta, koko ajan. Semmoista örinä. No mä menin hänen luokseen ja sanoin hänelle, että mä oon pastori. Mä julistan sun syntisi anteeksi tänä päivänä. Ja ihan siinä rauhallisesti julistin Jeesuksen Kristuksen pyhässä nimessä. Ja maahanvuotaneessa veressä mä julistan sun syntisi anteeksi. Ja minkä mä päästän tänä päivänä tässä ja nyt maan päällä, se on oleva päästetty taivaassa. Ja sanoin aamen. Se oli valtava se hetki, kuule, se örinä loppui siihen. Se loppui se ääntelyt siihen. Ja jos oikein muistan, seuraavana aamuna hän rauhallisesti siirtyi kotiin. Ihan kaikki se elämään taivaassa. Siis näin, ajattele, 12 vuotta tavallaan niin kuin huutaa pelon sekaisin tunteen. Mun loppu lähestyy, minne mä oon matkalla. Ja silloin, kun hän kohtaa vapahtajan, niissä hetkissä muuttuu tuo epätoivo, tulee toivoksi. Ja kun ihminen siirtyy ajasta ikuisuuteen Jeesuksen luo, ne on valtavia hetkiä ja mukava nähdä, että Jeesus toimii, kiitos Herralle. Ja nyt, niin kuin Raamattu sanoi ja niin kuin sanoin, että kun meillä on yhteys, silloin ne siunaukset tulee. Siunaus ei jää tulematta, kun yhteys Jeesukseen on kunnossa. Nimittäin Raamattu sanoo Jumalasta tällä lailla sen toinen korintolaiskirje ja siitä sitten.
sitten 3. luku ja 17. jae, täällä sanotaan näin, ja sitten 18. 17 sanoo, sillä Herra on henki, ja missä Herran henki on, siinä on vapaus. Siis Jumala on henki, hänen henkensä lepää tämänkin kuulijakunnan yllä. Ja siellä, missä tämä henki pääsee koskettelemaan, tällä hengellä on kaikki valta, kaikki voima taivaassa ja maan päällä. Se on Jeesuksen henki, Jumalan henki. Siellä, missä tämä henki koskettaa, sinne tulee vapaus. Minkälaisesta vapaudesta sitten on kysymys? Kysymys on sellaisesta vapaudesta, että ihminen kokee sisimmältään, kun hän uudesti syntyy, miten onnellinen minä olen. Koska Jeesus tuo onnellisuuden tullessaan, kiitos Herralle, hallelujaa. Ja nyt tämä Jumalan henki, josta tässä luettiin, tämä Jumalan henki on annettu sellaisille ihmisille, jotka ovat uudesti syntyneet ylhäältä, ja myöskin niille, jotka sitten tottelevat hän. Ja kun tämä Jumalan henki annetaan niille, jotka tottelevat Jeesusta, ihmiset saavat voiman silloin omaa elämänsä, ettei heidän tarvitsekaan enää vaeltaa niissä entisissä synneissänsä, vaan saa voiman vastustaa viettelystä, saa voiman vastustaa syntiä. Tulee niin kuin siunattu elämä, kiitos Herralle, halleluja. Koska hän antaa uskoville, hän antaa kuule heille voiman elää pyhää elämää, puhdasta elämää, raamatunmukaista elämää. Ja myöskin olla hengellisesti että moraalisesti puhtaita. Kun ajatellaan, mitä ensimmäinen korintolaiskirje, minkälaisen luettelomaisen omaisesti se kertoo meille tästä asiasta. Jeesuksen nimessä 1 Korintolaiskirje 6:9. Eteenpäin, niin Raamattu sanoo näin. Ettekö tiedä, etteivät väärät saa periä Jumalan valtakuntaa? Huomatkaa, Jumala puhuu ihmisten elämää, ihmisille tiedoksi, mitä meidän pitäisi tehdä. Nyt sanotaan, väärät ei saa periä. Sitten älkää eksykö, eivät huorintekijät, ei epä Jumalan palvelijat, ei aviorikkojat, ei hekumoitsijat, ei miehymykset eli homot, eivät varkaat, eivät ahneet, ei juomarit, ei pilkkaajat, eivätkä anastajat saa periä Jumalan valtakuntaa. Ja sitten Raamattu sanoo, tuommoisia te olitte. Siis me jokainen löydetään tästä listasta omaa elämää. Kukaan meistä ei voi sanoa, että minä olen synnitön. Raamattu sanoo, kaikki me ollaan tehty syntiä ja me ollaan Jumalan kirkkautta vailla. Ja nyt sanotaan, tuommoisia te olitte, mutta, jotkut teistä, mutta te olette vastaanottaneet peson. Te olette pyhitetyt. Toisin sanoen on lähdetty liikkeelle Jeesuksen luo. On pyhitetty, on vanhurskautettu. Meidän Jeesuksen Kristuksen nimessä ja meidän Jumalamme hengessä. Hallelujaa, kiitos Herralle. Ja mä uskon, jos me ajatellaan tätä ihmisolemusta, ihmiselämää, niin kyllähän meistä jokainen haluaa saada syntinsä anteeksi, eikö niin? Aivan jokainen. Varmaan on se, että tosiasia, niin kuin muistan kerran, ortodoksi kirkossa kokouksen tuolla Kajaanissa ja sitten kysyin siinä puheeni lopussa, kuka haluaa taivaaseen. Ja se oli jännä, kaikki nosti kätensä ylös, että me haluamme taivaaseen Jeesuksen luo. Ja näinhän se on, jos kysytään ihmisiltä, keltä tahansa tänäkin päivänä, haluatko sä taivaaseen vai haluatko sä kadotukseen? Niin jokainen haluaa taivaaseen, mutta kun halutaan taivaaseen ja halutaan saada anteeksi, niin pitää muistaa, että anteeksi saamisen edellytyksenä on se,
että ihminen tulee Jeesuksen luo ja ottaa vastaan sovituksen. Tämä on yksinkertainen teko, pieni teko. Mutta kuitenkin, kun ihminen lähtee liikkeelle, ottaa vastaan sovituksen, niin kuin apostolien teot 3:19 sanoo näin, että tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyhittäisiin pois. Tässä tulee heti tämä esille hyvin voimakkaasti, että se synti pyyhitään pois. Koska synti rasittaa, synti synnyttää ikäviä asioita, mutta Jumalan henki tuo elämän, tuo siunauksen, kiitos Herralle, hallelujaa Jeesuksen nimessä. Ja 26 sanoo, että teille ensiksi Jumala on herättänyt poikansa ja lähettänyt hänet siunaamaan teitä, kun käännytte itse kukin pois pahuudestanne. Valtava sana, että sinulle, ajattelet omaa henkilökohtaista elämääsi, olkoon se mikä tilanne tahansa sun elämässä tänä hetkenä on, niin Raamattu sanoo, sinulle Jumala on herättänyt poikansa ja lähettänyt hänet siunaamaan sinua, kun käännyt pois pahuudestasi. Toisin sanoen, anna tapahtua sen, mistä Raamattu puhuu, sen uudesti syntymisen ihanan ihmeen. Anna sen tulla elämääsi. Silloin sä oot voittajan puolella. Sä oot voittaja, kiitos Herralle, hallelujaa. Koska Jeesuksen veri siis ei ainoastaan pyyhi pois syntejä, vaan se antaa myös, tai se murtaa synnin vallan, niin että ihmisen ei tarvitse elää synneissänsä. Se on ihana hetki, on valtava hetki, kuulee. Ja se, jos mikä, se tuo kuule sulle vapauden ja siunauksen. Kun Raamattu puhuu vapautumisesta, synnin hallintavallasta. Siis kun synti hallitsee, se todella hallitsee ihmistä. Sen takiahan paljon tehdään, niitä tehdään monenlaisia tekoja ja monenlaiset ihmiset, kun ne on synnin hallintavallassa, eivät he hallitse omaa elämäänsä, vaan se synti hallitsee ihmistä. Vaikka ihminen kuinka ajattelisi, että kyllä mä oon oma itseni Herra, mä tiedän mitä mä teen, mutta siitä huolimatta synti, jos hallitsee ihmistä, niin ihminen ei ole oma itsensä Herra, vaan häntä viedään kuin entistä eukkoa latotansseissa. Ja ei auta, kuule, kun musiikki soi ja laulu soi, niin mentävä on. Mutta Jeesus vapauttaa. Ja nyt niin kuin roomalaiskirje 6. luku, siitä 12 jae sanookin näin, että älköön siis synti hallitko teidän kuolevaisissa ruumiissanne, niin että olette kuuliaiset sen himolle. Älkääkä antako jäseniänne vääryyden aseiksi synnille, vaan antakaa itsenne kuolleista eläviksi tulleina Jumalalle ja jäsenenne vanhurskauden aseiksi Jumalalle, sillä synnin ei pidä teitä vallitsemaan, koska ette ole lain alla, vaan armon alla. Ja se olotila, mitä siinä tapahtuu, kuule, kun Jeesus pesee sydämme, se on todella ihmeellinen olotila. Ja se ei ole ainutkertainen, vaan se pysyy siellä ihmissydämessä. Se pysyy. Ihminen tietää, minne hän matkalla. Hän tietää päämääränsä. Ja se on ihana hetki, kun tietää, minne mä oon matkalla Jeesuksen ihanassa nimessä. Ja se, mikä siinä vielä on, kun katsotaan Jeesusta, niin miten Jeesus on siis läpi vuosisatojen. 2000 vuoden aikana siis osoittanut, että hän haluaa kohdata ihmistä ja vapauttaa ihmisen kaikenlaisista kahleista. Olkoon alkoholi, olkoon huumausaineiden orja, olkoon vihaan tai katkeruuden orja,
tai sairauden tai masennuksessa oleva ihminen Jumalan tahto vapauttaa. Se on kyllä valtava hetki, kun ihminen, joka on huumeita käyttänyt ja alkoholisoitunut, kun hän vastaanottaa Jeesuksen, vapaus on varma. Veressä on niin valtava voima. Se veri puhdistaa niin voimakkaasti. Ja ajattele, mikä siunaus siinä on. Yhtään entistä tekoa ei muisteta. Uusi on sijaan tullut. Kiitos Herralle. Hallelujaa. Niin kuin Luukkaan evankeliumi 4:18 eteenpäin sanoo paria, että Jeesuksesta sanotaan, Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Hän on lähettänyt minut saarnaamaan vangituille vapautusta ja sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen, saarnaamaan Herran otollista vuotta. Ajattelin, jos Jeesus olisi tänään näkyvällä tavalla meidän keskellä. Silloin kun hän oli Jerusalemissa, hänelle tuotiin kirjakäärö. Hän avaa tuon kirjakäärön juuri tältä kohdalta. Ja hän itse siinä puhuu tälle kansalle, sanoo, että Herran henki on minun päälläni. Minut on voideltu julistamaan ilosanomaa, julistamaan vapautusta vangeille, tuomaan ihmisten elämään avun. Nyt samaa hän puhuisi tänä päivänä. Jeesuksesta sanotaan, hän on sama eilen, sama tänään, sama huomenna. Samoja tekoja hän tekee. Varma on se, että kuka tahansa vapahtajan tykö tulee tuntea, että tämä oppi on Jumalasta ja pelastuu. Tälläkin kun on ihmisiä, joilla on masennusta, sun kannattaa rukoilla. Jeesus on voimallinen vapauttaja ja uskon, että tänä päivänä tässä kokouksessa hän koskettaa ihmisiä, jolla on masennusta. Jos on joku sairaus, Jeesus on voimallinen koskettamaan tässä kokouksessa, kun rukoillaan. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo, sanoo Raamatun sana. Sillä Jeesus on lähetetty, niin kuin tässä sanotaan, saarnaamaan vangituille vapautusta. Jos olet tänään vangittuna, oman elämäsi vankilaa, Jeesuksella on valta vapauttaa sinut. Sinun pitää uskaltaa lähteä liikkeelle. Ihmisiä pelkäämättä pitää uskaltaa lähteä liikkeelle. Muuten ei hyvää aina seuraa, jos ihminen ei lähde liikkeelle. Mutta näin, kun sinä toimit, niin varma on se asia, että kuullessaan saat avun, sillä Raamattu sanoo, että se on täydellinen pelastus. Siis ajattelee, miten Jumalan sana sanoo, että se on täydellinen se pelastus. Eli pelastukseen ei kukaan ihminen ei voi laittaa mitään, eikä ottaa pois. Pelastus on täydellinen ja yksin Jeesuksen ansiota, että meillä on pelastus. Roomalaiskirje sanoo tähän loppuun vielä 5. luku. Raamattu sanoo siitä 1. jakeesta tällä tavalla, että koska me siis olemme uskosta vanhurskaiksi tullut, niin meillä on rauha Jumalan kanssa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Ajattele, miten arvokas asia on se, että sulle tulee rauha. Jumalan kanssa rauha ja sen saa aikaan tämä pelastus, jonka kautta myös olemme uskossa saaneet pääsyn tähän armoon, jossa me nyt olemme. Ja meidän kerskauksemme on kirkkauden toivo. Eikä ainoastaan se, vaan meidän kerskauksenamme ovat myös ahdistukset. Sillä me tiedämme, että ahdistus saa aikaan kärsivällisyyttä, mutta kärsivällisyys koettelemuksen kestämistä ja koettelemuksen kestäminen toivoa. Mutta toivo ei saata häpeään, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu
meidän sydämiimme Pyhän Hengen kautta, joka on meille annettu. Ajattele, Jumalan rakkaus on vuotanut sun sydämeen. Siellä, missä sydän on avoin, missä on Jeesus saanut tulla sinne sydämeen, sinne vuotaa Jumalan rakkaus ja tuo takuulla elämäsi muutoksen. Kyllä se on minunkin elämässäni valtava oli se hetki, kun tuli Jeesuksen luo. En ole sen jälkeen viinaa tarvinnut. En ole sen jälkeen kuule tupakkaa suuhuni laittanut. Se on niin valtava se hetki, kun Jeesus tuli ja kosketti. Siihen loppu kapakkareissut, kiitos Herralle. Ja sai tuntea sen, mitä on kokea aidon Jumalan hengen saaminen omaan sydämeensä. Jos et vielä tunne tätä vapahtajaa, ja tänään haluat oppia tuntea hänet, kun sä luovutat elämäsi Jeesukselle, sä tulet kokea onnenhetkiä. Ja ne onnenhetket eivät jää siihen yhteen kertaan, kun sä alat vaeltamaan Jeesuksen seurassa, luet Raamattua, tuut seurakuntaa, sä tulet näkemään, että ne onnenhetket, ne kestää. Se on kuin rakkausliitto, avioliitto. Kun kaksi rakastavaista mies ja nainen löytää toisensa, menevät kuule onnellisesti yhteen, se on onnellisuutta. Ja se syvenee, se rakkaus syvenee. Toki se toisten joidenkin kohdalla on kylmentynyt, mutta tarkoitus on, että se rakkaus vaan syvenee. Ja syvenee se ainakin sillä tavalla, että aamulla katsoo toisen naamaa tietää, mikä on pielessä. Että kyllä se rakkaus syvenee, se tuo uuden sävyn siihen, kiitos Herralle, halleluja. Eli Pyhän Hengen kautta, joka on uudesti syntyneille uskoville annettu, on valtava kokemus. Jeesuksen nimessä ja vielä tuo 8. jae. Mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestämme. Ja huomaa, ihmisen täytyy olla syntinen, kun tulee vapahtajan luo. Eihän me, Raamattu sanoo, että ei semmoinen ihminen, jolla ei ole syntiä, hän saa tulla hänen luokseen, Herra häntä siunaa, mutta pelastuksen voi kokea ainoastaan syntinen. Hän tekee parannuksen, hän saa kokea Jumalan hyvyyden. Halleluja. Ja niin kuin tässä sanotaan, Kristus kuoli meidän puolestamme silloin, kun me oltiin syntisiä. Että on valtava hetki, kuule, kun ihminen saa kokea. Muistan kerran, olen kertonut ennenkin, mutta kun tuli tuossa näynomaisesti mun mieleen. Kerran Helsingissä asuttiin silloin. Lähin kävelen käymään tuota Vormissa siinä ja rukoilin sitten Herraa, että Herra, johdata niin, että olisi joku ihminen, jolle saisi taas todistaa susta. Niin tuli oikein semmoinen pultsari, se oli siis todella pultsari vastaan. Ja tuota, no minähän kävelin ohi niin kuin ainakin uskovainen. Ja Herra otti mut kiinni ja sanoi, että sä todistakaan. Mä sanoin, ai tuolle. No niin, jos tuolle, sanoi Herra. Ja minä kävelin takaisin ja otin tämän miehen kiinni ja sanoin, että kuule, Jeesus puhui mulle, että mun pitää puhua sulle. Jeesus haluaa pelastaa minut. No se oli hyvä tämä juoppo, niin hän ei uskonut ollenkaan sitä. Hän sanoi, että ei kai Jumala tämmöisestä rentusta väliä. Mä sitä kyllä ainakin mulle sanoi, että Jeesus rakastaa sua ja haluaa pelastaa. Ja hän katsoo mua silmiä ja sanoo, että onko sä nyt ihan tosissaan, että onko sulla niin kuin kaikki tallella. Mä sitä olen. Jeesus haluaa pelastaa sut. Ei se ole totta. Se ei voi olla totta, että Jumala tämmöisen rentun pelastaisi. Mä sanoin ainakin, hän mulle sanoi, että mun pitää sulle puhua, hän haluaa pelastaa sinut. Että eikö sä nyt kuitenkin kokeilisi? Hän sanoo, että no jos kerran Jumala haluaa, niin tässä minun elämä on. Ja siinä kadulla hän antaa elämänsä Jeesukselle. Ja kun mä julistin Jeesuksen nimessä ja maahan vuotaneessa veressä,
kaikki hänen syntinsä anteeksi. Ajattele siinä salamana näin hänestä heti, että hänen elämänsä muuttui, koska se näkyy silmistä. Se muutos oli sekunnin sadasosa. Hän alkoi puhumaan mulle heti, että voi hyvänen aika, kerta kaikkiaan, tätä ei saa salata. Ei ollut niin kuin me yleensä suomalaiset tästä ei sitten kerrota. Hän sanoi, että tätä ei saa salata. Tästä on kerrottava ihmisille, mitä hän koki. Minä lähden heti paikalla kertomaan näille kavereille, mitä minulle tapahtui. Ja niin hän lähti iloisena jatkaa matkaansa. Kiitos Herralle, kun Jumala kosketti hänen sydäntään. Näin tapahtui syntiselle ihmiselle. Näin on tapahtunut meille. Me ollaan tultu synneissämme hänen luokseen. Ja nyt tänään sulla on etuoikeus saada kokea syntien anteeksianto. Jokainen, joka ei vielä tunne vapahtajaa, sä voit nostaa merkkinä Jeesukselle käteesi siinä vaiheessa, kun mä kysyn myös muilta, kuka kaipaa puhdistusta tänä päivänä. Ja kun ihmiset nostavat kätensä merkkinä Jeesuksen luo, minä haluan puhdistua. Sinä samassa nostat sinäkin käteesi ja sanot, että Jeesus, mä annan elämäni sinulle. Tapahtuu muutos sun elämässä. Ja mä julistan kaikki sun syntisi anteeksi. Sen jälkeen, kun lähdet liikkeelle uskossa, Herra, nyt minä olen sinun oma. Kiitos Herralle. Ja tässä vaiheessa haluan kysyä, onko joku, joka kaipaat puhdistusta? Ja nyt reilusti käsi ylös. Ihan rohkeasti. No niin, nyt voit nostaa kätesi, jos haluat tämän muutoselämää. Ihan rohkeasti, tämä on tämän näköinen käsi. Ei kannata jättää sitä viime hetkiin. Isä Jeesuksen nimessä. Herra, me kiitämme sinua tästä päivästä, tästä hetkestä. Kiitos Jeesus, että ollaan saatu olla sinun pyhän sanasi äärellä. Herra, sä näit, täällä on monia ihmisiä, jotka eivät vielä tunne sinua. Ja jotka eivät uskaltaneet nostaa käteensä merkkinä sinulle, että minäkin haluan pelastua. Niin Herra, sinä voit ilmestyä heille. Herra, sinä voit koskettaa heidän sisintä. Herra, me pyydämme sitä, että älä salli yhdenkään joutua ikuiseen kadotukseen. Kiitos, että kosketat tänä päivänä. Jeesuksen nimessä minä julistan tänä päivänä syntejä anteeksi. Ja minkä mä päästän tänä päivänä tässä ja nyt täällä maan päällä, se on oleva päästetty taivaassa. Kiitos Herra tästä veren ihanasta voimasta. Kiitos, että tämä veren valtava voima, se menee juuri nyt himojen alueelle. Se menee himojen alueelle Jeesuksen veren kautta. Minä kiitän tästä veren ihanasta voimasta. Se puhdistaa. Kiitos, että se pesee. Se tuo vapauden. Se tuo onnellisuuden sinne elämään. Herra, sinä voit ojentaa myös tänä päivänä näkyvällä tavallasi käteesi. Niin, että sairas tulee terveeksi. Me olemme lukeneet Raamatusta, miten Herra sinä käyttäydyit ihmisten keskellä. Miten sinä kosketit sairaita, avutarpeissa olevia ihmisiä. Me rukoillaan, että sinä tänä päivänä täällä, tässä hetkessä, myöskin kosketat niitä, jotka ovat sairaita ja avun tarpeessa olevia. Kiitos Jeesus, että jokainen ihminen, sinä näet hänen elämänsä. Sinä, Herra, ilmestyt tänä päivänä. Mä julistan täyttä siunausta sinulle, joka oot täällä. Julistan Jeesuksen nimessä ja iloitsen Herrassa, että tulee se päivä päivien joukossa, jolloin sinä saat mahdollisuuden juosta hänen syliinsä. Jeesuksen nimessä, halleluja. Kiitos henkesi siunauksesta. Jeesuksen nimeen, aamen. Tuli vielä lopuksi semmoinen mieleen tässä, eräs ihminen, sisar, antoi elämänsä Jeesukselle. Niin hän itki sitä, kun hän sanoi, että menikö minulla näin kauan aikaa tulla Jeesuksen luo.
että miksi en tullut aikaisemmin. Sitä hän itki, ettei aikaisemmin tullut. Eli aina kannattaa kääntyä Jeesuksen puoleen, ja mitä nuorempana, sen parempi. Silloin elämä säilyy ehjänä ja hyvänä. Mutta kiitos Herralle. Jatketaan eteenpäin tällä, tuleeko veljet laulamaan. Ja rukouspalvelua me pidetään. Jos joku kaipaa, että sun puolesta rukoillaan, niin me rukoillaan tällä tänään. Eli tie on auki. Kiitoksia, että olit mukana. Ja tosiaan tervetuloa seurakuntaan. Meillähän on seurakunta tuossa Matinkatu 3, eikö Matinkuja 1. Ja keskiviikkona meillä on siellä Pyhänhengen ilta 18.30 sitten, että tervetuloa kokouksiin. Joo, otetaan tässä vielä pari, kolme laulua ja päätellään sitten siihen. Se on tämä ulkoilma vähän semmoista, saa tarkastaa, onko kitara vireessä. Oi, ota minut, Herra. Instrumentti kätesi, sua palvoen soidan mä tahdon. Oi, ota minut, Herrani, kuin instrumentti kätesi, sun nimeäsi ylistää. Ota vastaan lauluni, rakkauslaulu syömeni, sua palvoen laulaa mä tahdon. Ota vastaan lauluni, rakkauslaulu syömeni, se nimeäsi. Meidät sinfoniaksi, sun nimes ylistykseksi, sua palvoa nyt maalaajamme. Tee meidät sinfoniaksi, sun nimes ylistykseksi, sua korotamme Jeesuksen. Valtava ihanaa, kun Jumala ottaisi meidät instrumentiksi ja soittaisi meille. No joo, me otetaan tämmönen vähän nopeampi juttu, semmoinen sikermä taas, ja
Jos tuntuu, että penkki painaa sillä takapuolta, niin voitte ihan nousta ylös, jos haluatte. Ja ollaan mukana vaikka ihan näillä 10-piikkisillä ja 5-piikkisillä ihan millä vaan sitten. Silloin kun tuntuu. Silloin. Niin, silloin. Joo, me on 2 kertaa harjoiteltu tämä kappale ja kyllä tämä nyt pitäisi suurin piirtein mennä. Että. Joo. Okei, annetaan mennä. Mulla on helppo osa, kun mä painan vaan yhtä ääntä täällä koko ajan. Jos tahdon tänään rakastaa vain itseäni, niin huominenkin silloin karkaa vain käsistäni. Mutta jos vehnän jyvä maahan putoaa, se tuottaa sadon moninkertaisen. Niin helppoa on liikuttaa vain huulia ja pitää sisin rakkaudelta piilossa. Nyt ota Jeesus sydämeni uudestaan käsisi, mä lasken murheet huomiseen. Sua korotan,
ajatukseni ja sydämeni. Otetaan vielä vaikka yksi laulu ja sitten me tähän päätämme. Tässä onkin sitten tärkeä toivotus tässä laulussa. Anna lamppuuni öljyä, sitä me todella tarvitaan. Myös astioissa pitäisi olla öljyä.
Oletteko valmiina? Nyt aloitetaan. Lamppuun öljyä ja astiat täyteen niin, että yli pursuu. Raamatussahan siitä puhuttiin, siitä mistä viisaista neitsyistä ja sitten tyhmistä neitsyistä. Ja sen takia on hyvä olla lampussa öljyä ja vielä sitten se kanisteri mukana. Anna lamppuuni öljyä, Herra, että palaava olisi. Anna lamppuuni öljyä, Herra, että palaisi tultasi. Anna lamppuuni öljyä, Herra, että palaava olisi. Anna lamppuuni öljyä, Herra, että palaava olisi tultasi. Syömeni rakkautta, Herra, että palaava olisi. Anna syömeni rakkautta, Herra, että palaavoisi kultaasi. Hoosianna, hoosianna, hoosianna kuninkaallemme. Hoosianna, hoosianna, hoosianna Herralle. Anna syömeni rauhasi, Herra, että palaava olisi. Anna syömeni rauhasi, Herra, että palaavoisin tultasi. Anna syömeni rauhasi, Herra, että palaava olisi. Anna syömeni rauhasi, Herra, että palaavoisin tultasi. Hei, hoi!